Suiko modern käyty näkymäväsi maiteja, jos hän liis. Mä olen almuhan single ja oktopihteen. Tänne muhta tuon nuppipihteellä änkäskellä laulaa tällä Did Week. Ja muhta tuonla Tampirko mun färriin Tamperi kuhtunupla jahkasatsan studeeres skuuli, jatkoskuuli, koska mun oppas mun Roope. Mulla on tää muhta tuolla jauhkan. Salen kartan tai topti kyllä mun pääsihin tälle. Kun mun färrin kiilis, kun orrot vihtasjöhte olma kahvuki, kun orrot näistä kolmatsjöhte tuuhahalla. No tuli större nukkastus ja muistella tai pirre. Ja dit viila laavlamaan mun challenge ustus. Päiväs turneja äikkeen. Recorded our album now, and we met in high school, and since then we have played maybe 2 years, 2 or 3 years. Vaikka puhka ei kiedä, lyhtsä passojon puhtiisin. Loimme jahki kiesha ei ofta ei olvui, vaikka mojjasi liedäsin. Mahtumai poli ja njurkän väärinä, mä liitsäpadin. Mutta tetnuva själku ja tjapa vuun. Sätein. Kiitos. Mä olin suojahan Aaneris juutua rokkas ja Ravenjarkas täntä juutajaiset folkfestivaalassa. Ja tällä lämmäsen muhtun konsertta Raahes Kaskasuomassa. Mutta tämä ei vuorute täällä Iähisit ja festivaala Aaneris kuektelo, että päivä Porkemannu tälle munnos kärrupahtarokas. Vuotta kolon toppe. Joo, lähti tällaista terrafesta. Tällaista terrafesta. Jaisjahkeistuunnista. Öisin herään huutamaan.
concerto tämän kesän? Tän kesän. Mikä on ollut paras keikka tänään? Olisiko Seinää? Mun mielestä joo. Aanäristä juutuvarokka. Sitä oli hirma päivä. Missä ei ennät... It was Midsummer Night. Yeah, Midsummer Night. And mun oli tälle oli Farus Miksemin, että mun produsenta, skerroproducenta Jussi Isokoski Tuuparekossa suejas johtaa. Tätä huhujoulua tällä olmoski touta, kun on musiikka tällä miksen. Tunnel och Almohem. Militärsta birra. Tai lähempi, tällä on olla skärpä. Kuukes skärpä. Ja navataan EP-skärpä. Tuon oli just Almohem. Single. Single. You're starring all. Mulla on single. Ja jalla ja heihto muneja mielasor. Skaunat, vaidaan ratjai lähpen. Ei oromuskiella, ei taro, ei sääme, ei suoma, ei ruota. Tanti mun räyvän sääme nuora. Välttävara heja kielastasko kiellä levapmo. Älä jääke ahtes ämmiliä hehtot. Älä jääke ahtes ämmiliä hehtot. Älä jääke ahtes ämmiliä hehtot. Okay. Now I tap the hairy microphone. And now I'm tapping the camera. So we're tapping my fingers actually. And now again the hairy microphone. The beaver. Okay. This is how the pros do it. Yeah. Little beaver here. Now we can test it. Yeah.